Hyvää päivää jokaiselle. Joo, se vähän tuuleksi täällä ulkona ja menin tosissaan tuli aika pitkälle iltaa vettä ja no ja tälleen. Tänään pitää siimaspäivä, tiskaspäivä ja ehkä konnellinen pyykky vois päästä. Tätään niin. Joo. Kaupsukki tuli käyttyy ja se pitää vielä lähteä iltapäivällä uudestaan kahtumassa tiliin, jos olisi tullut näitä rahaa, niin saisi kaksi pakettia lähetettyä. Että tälleen. Mutta palautta pitäytte iästi. Moikka!